been on the road since I was five. Sitting by my father for a million miles, picking up old stories on the ride. I've been counting shadows to the beat of the radio. I feel like a baby when I sleep, and then you come to me. Oikein hyvää lauantai-iltapäivää, kylähullut kulkurit, ja tervetuloa tähän 20-vuotisjuhlaan. Sitä on muutamia vuosia haaveiltu, sitä on valmisteltu, sitä on tehty, ja nyt näyttää aika hyvältä. Eli 20 vuotta on kulunut siitä, kun linjantoporukkaa otti kulkunsa 97 Ränssin kievarista. Ja 20 vuotta on tosiaan sitä kulunut, ja 27 autoa oli silloin ekoilla treffeillä, ja nyt meitä on, olikohan meitä 151. Kutoselle 1, ykköselle 1, vitoselle 1, kolmoselle 1, ja erävoittaja Volvo.